Mä oon Tommi Grönroos, etsivä nuorisotyöntekijä Turusta. Olen myös Varsinais-Suomen etsivän nuorisotyön koordinaattori. Me puhutaan voimavarakeskeisyydestä tässä jaksossa, mutta mä kerron myöskin vähän, mitä me etsivässä nuorisotyössä tehdään. Kun siirrytään 9. luokalta toiselle asteelle, se on tosi iso asia nuoren elämässä. Se pistää monenlaisia ajatuksia nuoren mieleen. Silloin vanhemmuudella on todella suuri rooli olla tukemassa, kuuntelemassa ja näyttämässä tulevaisuuden suuntia. Se on suomalaisessa kulttuurissa yllättävän vaikeaa sanoa hyviä asioita ja näyttää. Meissä kaikissa on omia kiinnostuksen kohteita ja myöskin lahjakkuuden alueita. Niitä meidän vanhempien pitää omissa lapsissamme tuoda esiin ja vahvistaa. Läsnäolo nuoren elämässä on varmin tapa myöskin oppia tuntemaan oma lapsensa mahdollisimman hyvin. Silloin sä näet myöskin tarkasti, mitkä on ne lapsen ja nuoren kiinnostuksen kohteet ja myöskin lahjakkuuden alat. Niitä meidän vanhempien pitää ehdottomasti tunnistaa ja tukea. Kuten myöskin sitten huomioida niitä asioita, joissa nuorella on elämässä ehkä joitain haasteita. Nuoren itseluottamus voi joskus olla aika näennäistä. Siellä on aika paljon kysymysmerkkejä ja haavoittuvaisuutta sisällä, mitä ei välttämättä päälle päin näe. On tosi tärkeää vanhempana kohdata nuori, tukea sitä tulevaisuusajattelua ja katsetta kohti sinne tulevaisuuteen, luoda luottamusta ja toivoa asioiden järjestymiseen sekä onnistumiseen. Se on yksi vanhemmuuden keskeisimpiä tekijöitä. Etsivässä nuorisotyössä me tehdään tosi paljon nuorten kanssa tulevaisuustyöskentelyä. Me käydään keskustelua nuorten tulevaisuuden suunnitelmista ja tuetaan niitä, mutta haastetaankin välillä. Se kuuluu myöskin siihen, mitä me teemme työssämme, mutta se kuuluu myöskin vanhemmuuteen. Nuoret usein pitävät siitä, että etsitään esimerkiksi tulevaisuuden koulutusmahdollisuuksia, työelämämahdollisuuksia yhdessä. Mä uskon, että tämä olisi myöskin vanhemmille ihan oiva tapa viettää aikaa nuorten kanssa. Elämä on suurelta osin se on asennekysymys. Vanhemmuudessa meidän täytyy ehdottomasti tukea nuoren positiivista asennetta tulevaisuutta kohden. Etsivässä nuorisotyössä se on aivan keskiössä, että me tietyllä tavalla luodaan nuoren kanssa uskoa, toivoa, luottamusta ja uskoa ennen kaikkea yhteiskunnan rakenteiden toimivuuteen. Mä uskon, että se on myöskin vanhemmuudessa tärkeää, luoda oikeanlainen asenne nuorelle tulevaisuuteen. Itsenäistyminen on vaihe nuoren elämässä. Se tulee väistämättä. Mutta se voi olla vanhemmalle myöskin aika haasteinen vaihe hyväksyä. Että nuori tosissaan on lentämässä pois pesästä. Se vaatii omaa työskentelyä aikuisella, hyväksyä ja tukea nuorta tässä elämänvaiheessa. Mutta on hyvin tärkeää, kun nuori käy kokeilemassa siipiä, että hänellä on aina tieto siitä, että kotipesään pystyy palaamaan. Etsivä nuorisotyö on tietenkin palvelu nuorille, mutta me voidaan varmaan vähän auttaa myöskin vanhemmuutta. Eli nuoren suostumuksella yhteyden ottaminen meihin, jos 9. luokan kohdalla esimerkiksi tulee, ettei oikein löydä paikkaa tässä maailmassa. Meidän työhömme kuuluu ihan kokonaisvaltaisesti nuoren elämän asioiden läpikäyminen. Tarkoittaa se sitten asumista, toimeentuloa, mielenterveydellisiä haasteita, opiskelua, YM. Tätä tulevaisuustyöskentelyä me tehdään etsivässä nuorisotyössä. Ja varmaan sillä tavalla pystyttäisiin myöskin auttamaan haasteita, joita näissä perheissä ehkä joskus koetaan. Meillä on myöskin takuu meidän työssämme.
me ei olla saatu koskaan kenenkään nuoren asioita huonompaa suuntaan. Nuoren kasvuvaiheet on haastavaa aikaa. Se on varmaan sitä nuorelle ja se on varmasti välillä sitä myöskin perheelle. Joskus täytyy vähän eksyä ja ehkä niin sanotusti epäonnistua löytääkseen sen, eli kaatua, että löytää sen, mitä oli hakemassa. On paljon erilaisia ammattilaisia, jotka pystyy tukemaan nuorta näissä kasvuvaiheissa. Etsivä nuorisotyö on yksi. Me toimitaan valtakunnallisesti lähes tulkoon kaikissa Suomen kunnissa. Me pystytään olemaan apuna nuoren tulevaisuutta tutkimassa ja ohjaamassa nuorta hänen haluamalleen suunnalla. Yhdessä varmasti pystytään tukemaan nuorta parhaiten.